Ja niin ne on lomat lusittu ja päästy takaisin työn syrjään kiinni. Ja Helsingistä tupsahti tämmönen 2.1 Mitsu Outlanderi, pikkasen alle 50 tonnia ajettu. Ja tää on ikäisekseen aika kohtuullisen hyvässä kunnossa vielä. Tuollakin nuo etuiskari yläpäätti ei ole vielä ruostetta. Ja tämähän on Pohjanmaalla käytännössä tää auto. Täällä rupeaa näissä etuapurungon saumoissa olemaan sanomista ja sitten etualatukivarret on ottanut kyllä itteensä. Näissä se kulutusjälki rupeaa näkymään, vaikka ei vielä kovin paljon ajettu. Öljypohjat hyvässä kunnossa. Sinne tuli tektyylin kirkas multipurpose. Ja täällä näissä malleissa on ollut ongelmia sit vanhemmiten näissä mikä tää nyt on alapalkki, mikä on tässä jäähtymeen alla. Nämä on tahtonut ruostua aika helposti, mutta tämä on vielä ihan hyvässä kunnossa. Ja tää kun on hybridi, PHEV, eli täällähän on polttomoottoria ja sitten on akkua tuossa keskellä. Ja täällä näkyy vielä, että on ihan hyvässä kunnossa kaikki pistehitsaussaumat. Ja meidän tavaramerkin mukaan niin käytettiin sivuhelmat irti. Siellä rupeaa aivan aavistuksen olemaan ruostetta tuolla reunoissa. Ja kaikki maalarit tietää, että reunoistahan se rösti aina haluaa lähteä, koska se on se ohuin kohta. Taaksepäin mentäessä, niin täällä rupeaa olemaan sitten enemmän jo pistehitsaussaumat ruosteessa, reiäympärykset ja takaripustukset on nyt hyvin paksussa ruosteessa jo. Ja sitten tuo taka-apurunko. Siinä on merkittävä määrä jo ruostetta. Täällä on muuten tämmönen jännä yksityiskohta tässä akun takapinnassa. Täällä on tämmönen värinän vaimennin ja tää on tämmönen metallitappi, mikä on kumilla vaimennettu tänne. Ja tää tosiaan niin heiluu tuolla. Näitä ei saa ikinä mennä poistamaan. Tämmöisiä näkee myös pakoputkissa paljon ja sen jos ottaa pois, niin sit heiluu tuo akku. Mutta nyt kun se on paikallaan, niin se heiluu tuo metalli tuossa. Täällä on nämä akujohot on vielä hyvännäköiset. Kyllä siellä vaan rupeaa näissä sitten jo valuosissa niin näkymään hapettumaan. Mutta näissä on vielä akuissa on sitten erillinen kotelo tässä ulkoreunassa. Tuo myös suojataan. Varmistettiin ennuskoopilla, että siellä ei ole mitään sähkötekniikkaa, niin saadaan tuo runko kestämään vahvana mahdollisimman pitkään. Täällä menee myös näitä, olisiko tuo ilmastoinnin vai onko tuo lämmönhallinnan putki joku. Se voi olla mitä vaan, en niin tunne yksityiskohtaisesti tätä Mitsun tekniikkaa. Mutta tuollakin rupeaa sitten olemaan tuossa läpiviennin ympärillä vähän sanomista. Ja kun tarkasti katsotaan, niin on sitä tuollakin ja tuolla. Mutta tässä oli takapyörätilat vielä todella hyvässä kunnossa. Ei oikeastaan ruostetta ollenkaan. Ja myös tää takapuolen tämä peltiosa täällä, niin on siellä pikkusen pistehitsaussaumoissa, mutta ikäisekseen hyvässä kunnossa. Pikkuset tupsautetaan varmaan tunti-puolitoista menee pohjatöissä ja tehdään ohjelmakäsittely ja samalla vaimennetaan vähän noita lokareita, niin saadaan tällekin lisää ikää ja käyttömukavuutta niin pitkäksi aikaa. Kerran kun tehdään huolella, niin siitä on hyötyä sitten koko auton loppuun jälleen. Jätetään yöksi kuivuriin ja aamulla sitten heti puhallushommiin. Ja nyt onkin tuo uusi puhalluskello jo tuossa viritetty ja tällä päästään nyt sitten testaamaan, että miten se paine riittää tuolla 3,5 millin ventturisuuttimella. Huomenna on jännä päivä.